Hyvää huomenta. Meille virtaa etelästä ja lännestä vuoden aikaan nähden varsin lämmintä ja kosteaa ilmaa. Sateita on levittäytynyt nyt lännestä alkaen Länsi-Suomeen ja nuo sateet ovat liikkeellä kohti itää. Pohjoisessa sataa lunta. Nollaraja kulkee suurin piirtein Etelä-Lapissa ja sen rajan pohjoispuolella sateet tulevat lumena, eteläpuolella vetenä. Ja pohjoisessa on varsin reippaasti satanut lunta. Ajokeli on huono ja lisää sateita on tulossa. Paikoin sataa Pohjois-Lapissa jopa yli 10 senttimetriä. Etelämpänä sateet ovat veden sekaisia, joten vaikea sanoa, kuinka paljon lunta tulee. Pahalta näyttää. Onko tässä miten paljon niin siis lunta? Kyllä sinne jo kertyy teille lunta ja ajokeli on huono juuri noilla alueilla Pohjois-Lapissa. Ja nyt aamulla siis Suomessa on rintamavyöhyke, joka Länsi-Suomen halkaisee. Sen jälkipuolella Suomeen virtaa kylmempää ilmaa ja sateita tulee tuossa rintamavyöhykkeessä. Pohjoisessa siis sateet tulevat lumena ja ajokeli on huono. Ja meille virtaa jatkossakin etelästä lämmintä ilmaa, mutta pohjoisesta ja luoteesta alkaa vähitellen virrata kylmempää ilmaa aluksi Länsi-Suomeen, myöhemmin myös Itä-Suomeen. Etelästä on kuitenkin keskiviikkona nousemassa jo seuraavia sateita. Iltapäivällä pilvisyys on runsasta ja vettä sataa yleisesti ja tuuletkin ovat voimakkaita. Pohjoisessa sateet tulevat lumena, ajokeli on edelleen huono ja varsinkin Länsi-Lapissa lämpötila on pakkasen puolella, idässä ollaan plussalla ja sitten keskiviikkona suuressa osassa maata on poutaa.